Oppitunti 1. Kansalaisvalppaus digitaalisella aikakaudella. Miten pysyt ajan tasalla politiikasta? Noudatan joka päivä harkittua rutiinia. Mikä on ensimmäinen askel, jonka otat? Aloitan aamulla luotettavista uutislähteistä. Luetko useampaa kuin yhtä lähdettä? Kysyn aina neuvoa useilta riippumattomilta lähteiltä. Miten valitset, mihin myyntipisteisiin luotat? Pidän parempana organisaatioita, joilla on selkeät toimitukselliset standardit. Sisällytätkö kansainvälisen kattavuuden? Kyllä, globaalit näkökulmat auttavat minua näkemään laajempia vaikutuksia. Mitä tapahtuu otsikoiden lukemisen jälkeen? Luen kokonaisia artikkeleita ja alkuperäisiä asiakirjoja aina kun mahdollista. Vahvistatko väitteet, jotka koet riittäviksi? Tarkistan faktat ensisijaisista lähteistä ja tietokannoista. Mitä ensisijaisia lähteitä käytät? Valtionhallinnon raportit, viralliset lausunnot ja lainsäädäntötekstit. Käytätkö faktan tarkistusyrityksiä? Usein ne tarjoavat yksityiskohtaista näyttöä ja kontekstia. Miten käsittelet sosiaalista mediaa? Pidän sosiaalista mediaa vihjeenä, en lopullisena tiedonlähteenä. Seuraatko poliitikkoja sosiaalisen median kanavilla? Seuraan heitä tietääkseni heidän lausuntonsa, mutta tarkistan heidän väitteensä. Miten vältät kaikukammioita verkossa? Seuraan tietoisesti erilaisia näkökulmia ja kriitikoita. Käytätkö pitkiä analyysejä? Luen säännöllisesti perusteellisia artikkeleita ja toimintaperiaatteita koskevia katsauksia. Miten se auttaa ymmärrystäsi? Se tarjoaa kontekstia, historiaa ja mahdollisia seurauksia. Oletko mukana podcasteissa tai luennoissa? Kuuntelen asiantuntijoiden haastatteluja ja akateemisia esitelmiä. Teitkö muistiinpanoja kuunnellessasi? Teen lyhyitä muistiinpanoja ja kirjaan lähteet myöhempää tarkastelua varten. Miten arvioit puolueellista tietoa? Kysyn, kuka hyötyy kertomuksesta ja tarkistan kannustimet. Keskusteletko politiikasta muiden kanssa? Käyn strukturoituja keskusteluja ystävien ja työtovereiden kanssa. Ovatko nuo keskustelut kunnioittavia? Ne ovat sivistyneitä ja keskittyvät todisteisiin. Käytkö koskaan julkisissa kokouksissa? Käyn mahdollisuuksien mukaan kunnantaloilla ja valtuuston kokouksissa. Miten tällaisiin tapaamisiin valmistaudutaan? Luen esityslistat, taustamateriaalit ja valmistelen kysymyksiä. Otatteko yhteyttä vaaleilla valittuihin virkamiehiin? Kirjoitan ytimekkäitä, faktoihin perustuvia kirjeitä ja sähköposteja. Osallistutko kansalaisjärjestöjen toimintaan? Liityn puolueettomiin kansalaisjärjestöihin, jotka tutkivat politiikkaa. Miten hallitset informaatiotulvaa? Asetan aikarajat ja priorisoin kiireellisiä asioita. Käytätkö työkaluja uutisten järjestämiseen? Käytän uutisaggregaattoreita ja kirjanmerkkijärjestelmiä. Pidätkö lukulistaa? Kyllä, artikkeleiden, raporttien ja suositeltujen kirjojen kera. Kuinka usein pohdit omia ennakkoluulojasi? Pohdin asiaa viikoittain ja etsin tietoisesti vastakkaista näyttöä. Tarkistatko faktat ennen uutisten jakamista?
Tarkistan keskeiset väitteet ja mainitsen lähteet ennen niiden jakamista. Mikä on kansalaiskasvatuksen rooli? Jatkuva oppiminen instituutioista ja lainsäädännöstä on ratkaisevan tärkeää. Seuraatteko lainsäädännön kehitystä suoraan? Seuraan lakiesityksiä, valiokuntien raportteja ja äänestystietoja. Miten arvioit poliitikon mainetta? Tarkistan äänestyshistoriaa, lakialoitteita ja julkisia lausuntoja. Luotatko mielipidemittauksiin ilman perusteellista arviointia? Tarkastelen metodologiaa, otoskokoa ja virhemarginaalia. Miten käsittelet sensaatiomaisia tai tunteellisia tarinoita? Hidastan vauhtia ja etsin vahvistusta ennen kuin reagoin. Käytätkö visuaalista dataa päätöksenteossa? Tutkin kaavioita ja datajoukkoja löytääkseni niissä malleja ja trendejä. Miten tarkistat tietolähteiden luotettavuuden? Pidän parempana akateemisia instituutioita ja virallista tilastotiedettä. Oletko tekemisissä akateemisten asiantuntijoiden kanssa? Luen vertaisarvioituja tutkimuksia ja seuraan tutkijoita. Miten pysyt motivoituneena pysymään ajan tasalla? Keskityn kansalaisvelvollisuuteen ja pitkän aikavälin seurauksiin. Ohjaatko muita poliittisessa lukutaidossa? Opetan ystäviäni ja oppilaitani arvioimaan tietoa. Miten tasapainotat paikalliset ja valtakunnalliset uutisoinnit? Varaan aikaa molemmille, koska paikallisilla päätöksillä on merkitystä. Osallistutko edunvalvontaan vai pysytkö puolueettomana? Puolustan tiettyjä kysymyksiä huolellisen tutkimuksen jälkeen. Miten varmistat edunvalvontasi vastuullisuuden? Perustan sen näyttöön ja läpinäkyviin tavoitteisiin. Seuraatko kampanjarahoitusta ja lobbausta? Seuraan rahoituslähteitä ja lobbaustietoja läpinäkyvyyden varmistamiseksi. Miten kampanjaväitteitä varmennetaan? Käyn läpi virallisia asiakirjoja ja riippumattomia analyysejä. Pidätkö taukoja poliittisista uutisista? Pidän satunnaisia taukoja säilyttääkseni näkökulman ja mielenterveyden. Miten arvioit nousevia narratiiveja nopeasti? Jäljitän väitteitä niiden alkuperään ja tutkin varhaisia todisteita. Harjoitatko politiikkasimulaatioita tai skenaariosuunnittelua? Mietin useita eri vaihtoehtoja ja niiden todennäköisyyksiä. Miten mittaat kommentoijien luotettavuutta? Arvioin heidän aiempaa tarkkuuttaan ja lähteiden mainitsemista. Pidätkö henkilökohtaista arkistoa tärkeistä asiakirjoista? Säilytän tärkeät raportit, transkriptiot ja tiedot viitteeksi. Miten opetat kriittistä kuluttamista kielten oppijoille? Käytän selkeää sanastoa, vaiheittaisia tarkistuslistoja ja harjoituksia. Suositteletko tiettyjä päivittäisiä rutiineja? Kyllä. Lue luotettavia tiivistelmiä, tarkista keskeiset väitteet ja keskustele löydöksistä. Miten käytät uutiskirjeitä? Tilaan asiantuntijoiden uutiskirjeitä kuratoitua analyysiä varten. Maksatko journalismista? Tuen laadukasta raportointia tilausten kautta aina kun mahdollista. Miten arvioit poliittisia mainoksia? Tarkistan rahoitusilmoitukset ja tarkistan heidän väitteidensä paikkansapitävyyden. Noudatatko oikeudenkäyntejä ja tuomioistuinten päätöksiä?
Seuraan tärkeitä tapauksia ja luen tuomioita oikeudellisen perustelun löytämiseksi. Miten pysyt ajan tasalla vaalisäännöistä ja niiden muutoksista? Tutustun virallisiin vaalilautakunnan päivityksiin ja lakisääteisiin tiedotteisiin. Vahvistatteko ruohonjuuritason väitteet epäsäännöllisyyksistä? Tarvitsen riippumatonta varmuutta ennen johtopäätösten tekemistä. Miten käsittelet syvästi polarisoivia aiheita? Keskityn näyttöön, yhteisiin arvoihin ja käytännön ratkaisuihin. Käytätkö visualisointityökaluja trendien seuraamiseen? Kyllä, aikajanat ja kartat selventävät kehitystä ajan kuluessa. Miten erotat edunvalvonnan objektiivisesta raportoinnista? Etsin selkeitä nimityksiä ja tarkastelen kieltä ja lähdekoodia. Harjoitatko nöyryyttä epävarmuudessa? Myönnän epävarmuuden ja vältän jyrkkiä tuomioita ilman todisteita. Miten pidät yhteiskuntatietämyksesi ajan tasalla? Osallistun säännöllisesti kursseille ja asiantuntijoiden tilaisuuksiin. Mitä neuvoja antaisit politiikan uutisten uusille opiskelijoille? Aloita perusasioista, opettele institutionaaliset rakenteet ja tarkista kaikki. Miten käsittelet luotettavien tuttavien antamaa väärää tietoa? Suhtaudun asiaan lempeästi, esitän todisteita ja kannustan todentamiseen. Osallistutko itse yhteisötyöpajoihin? Vedän työpajoja medialukutaidosta ja yhteiskunnallisista prosesseista. Miten arvioit poliittisten valintojen eettisiä ulottuvuuksia? Punnitsen vaikutuksia oikeuksiin, yhdenvertaisuuteen ja pitkän aikavälin yleiseen etuun. Käytätkö aikajanoja ymmärtääksesi politiikan kehitystä? Aikajanat auttavat jäljittämään tapahtumien siitä ja seurauksia. Miten suodatat kiireelliset hälytykset kohinasta? Pidän virallisia lausuntoja ja varmennettuja raportteja etusijalla. Seuraatteko kansainvälistä lakia ja sopimuksia? Globaalien kysymysten osalta luen sopimustekstejä ja asiantuntijoiden kommentteja. Miten arvioit uusien kommentaattoreiden uskottavuutta? Tarkistan pätevyydet, aiemmat toimintakertomukset ja kytkösten läpinäkyvyyden. Osallistutko itse äänestäjien valistamiseen? Tarjoudun vapaaehtoisesti selittämään menettelytapoja ja hakijoiden kantoja. Miten valmistaudut kansalaiskeskusteluihin tai paneelikeskusteluihin? Kerään todisteita, ennakoin vastaväitteitä ja mainitsen lähteet. Mikä on yksi käytännöllinen tapa, jonka suosittelet kaikille omaksuttavaksi? Varmista ennen jakamista ja viivytä impulsiivisia reaktioita. Noudatan tätä tapaa ja kannustan muitakin tekemään samoin. Oppitunti 2. Tapojen seuraaminen, muutoksen seuraaminen. Käytätkö jotain tapojen seurantasovelluksia? Käytän tapaseurantalaitetta päivittäin. Mitä sovellusta käytät mieluiten tällä hetkellä? Pidän parempana sellaista, joka on yksinkertainen ja tyylikäs. Mitkä ominaisuudet ovat sinulle tärkeimpiä? Arvostan muistutuksia, viivoja ja visuaalisia kaavioita. Motivoivatko visuaaliset kaaviot sinua? Ne osoittavat edistystä selkeästi. Aiheuttavatko viirut koskaan epäterveellistä painetta? Kyllä ne voivat, jos ihminen tulee pakkomielteiseksi. Miten välttää juovien pakkomielle? Asetin myötätuntoisia sääntöjä ja lepopäiviä. Seuraatko useita tapoja samanaikaisesti? Seuraan hallittavissa olevaa määrää.
Kuinka monta tapaa pidät hallittavina? 5-8 tapaa tuntuu minusta kestäviltä. Asettatko tiettyjä tapoja toisten edelle? Asetan etusijalle tapoja, jotka ovat arvojeni mukaisia. Miten valitset nuo arvot? Pohdin pitkän aikavälin tavoitteita ja hyvinvointia. Auttavatko sovellukset vastuullisuudessa? Ne auttavat, kunniaan edistymistäni muiden kanssa. Liitytkö ryhmiin tai yhteisöihin sovellusten sisällä? Liityn joskus tukeviin yhteisöihin. Auttaako vai estääkö sosiaalinen paine kehitystä? Se voi auttaa tarjoamalla rohkaisua. Voisiko se herättää myös vertailukohtaa ja häpeää? Se voisi olla, minkä vuoksi valitsen turvallisia ryhmiä. Pidätkö enemmän ilmaisista vai maksullisista tapasovelluksista? Olen käyttänyt molempia ja arvostan maksullisia ominaisuuksia niiden syvyyden vuoksi. Mitkä maksulliset ominaisuudet ovat hintansa arvoisia? Edistynyt analytiikka ja mukautettavat muistutukset ovat hyödyllisiä. Seuraatko kielen oppimiseen liittyviä tapoja? Kyllä, päivittäistä sanastoharjoittelua ja kuunteluharjoituksia. Auttavatko ajastimet ja Pomodoro-ominaisuudet oppimistasi? Ne tarkentavat istuntojani ja lisäävät tuottavuuttani. Miten käsittelet puuttuvat päivät seurantaohjelmassa? Kirjaan ylös rehelliset syyt ja mukautan odotuksiani. Väärennätkö koskaan edistymistä pitääksesi voittoputket? En. Rehellisyys ylläpitää pitkäaikaista luottamusta itseeni. Sallivatko sovellukset muistiinpanojen tekemisen tavoista? Parhaat niistä mahdollistavat nopean pohdinnan ja kontekstin luomisen. Kuinka tärkeä konteksti on tapojen muodostumiselle? Konteksti paljastaa muutoksen laukaisevat ja estävät tekijät. Yhdistättekö tapatietoja terveyssovelluksiin? Yhdistän askeleet, unen ja mielialan aina kun mahdollista. Paljastaako tuo integroitu data säännönmukaisuuksia? Se usein osoittaa, miten uni vaikuttaa tuottavuuteen. Käytätkö muistutuksia vai luotatko rutiinivihjeisiin? Käytän molempia, mutta pidän parempana ympäristön vihjeitä pysyvän muutoksen aikaansaamiseksi. Voitko antaa esimerkin ympäristötekijästä? Kirjojen asettaminen yöpöydän viereen saa minut lukemaan iltaisin. Pelillistätkö tapojasi lisätäksesi sitoutumista? Käytän pisteitä ja pieniä palkintoja pysyäkseni motivoituneena. Voivatko palkinnot heikentää sisäistä motivaatiota? Kyllä ne osaavat. Tasapainottelen ulkoisia palkintoja sisäisen merkityksen kanssa. Asettatko tapatavoitteita päivittäin, viikoittain vai molemmille? Asetin sekä päivittäisiä tavoitteita että viikoittaisia virstanpylväitä. Miten arvioit pitkän aikavälin edistymistä? Käyn läpi kuukausittaiset yhteenvedot ja pohdin tuloksia. Mitä mittareita pidät paljastavimpina? Johdonmukaisuusaste, pisin putki ja tapafrekvenssi. Muokkaatko tapojasi vuodenaikojen tai elämänvaiheiden mukaan? Mukautan tapojani vastaamaan muuttuvia sitoumuksia. Miten estät liian monista uusista tavoista johtuvan loppuunpalamisen? Toteutan tapojani vähitellen ja pidän taukoja tarvittaessa. Käytätkö muistutuksia mielenterveyteen liittyvistä tavoista? Asetan lempeitä muistutuksia meditaatioon ja mielialan tarkistukseen. Seuraatko mielialaa tapana itsessään?
Kirjaan mielialaa päivittäin havaitakseni trendejä ja laukaisevia tekijöitä. Ovatko tapasovellukset parantaneet itsekuriasi? Ne ovat vahvistaneet tietoisuuttani ja rutiinejani. Hylkäätkö koskaan sovelluksen käytön ja palaatko siihen myöhemmin? Olen, joskus uusi alku antaa vauhtia takaisin. Miten valitset uuden tapasovelluksen kokeiltavaksi? Luen arvosteluja ja testaan käyttökokemusta lyhyesti. Vaikuttavatko yksityisyysongelmat valintaasi? Tietosuoja on minulle tärkeää, luen tietosuojakäytännöt huolellisesti. Oletko varovainen sovellusten suhteen, jotka myyvät henkilötietoja? Vältän sovelluksia, joilla on läpinäkymättömiä tai hyväksikäyttäviä käytäntöjä. Käytätkö analogisia tapaseurantalaitteita, kuten päiväkirjoja? Yhdistän digitaalisia työkaluja paperiseen päiväkirjaan pohdintaa varten. Lisääkö käsin kirjoittaminen pohdintaan arvoa? Se syventää muistia ja henkilökohtaista vastuullisuutta. Asettatko taukojen ja levon muistutuksia tapoiksesi? Teen niin, koska toipuminen tukee kestävää edistymistä. Miten juhlistat tapojen virstanpylväitä? Juhlin sitä yksinkertaisilla rituaaleilla ja pienillä herkuilla. Suositteletko virstanpylväiden jakamista julkisesti? Jaa valikoidusti vain tukevien yhteisöjen kanssa. Häiritsevätkö sovellukset koskaan ilmoituksillaan? Liialliset ilmoitukset voivat olla häiritseviä. Miten hallitset ilmoitusten ylikuormitusta? Mukautan asetuksia ja hiljennän ei-välttämättömät hälytykset. Käytätkö tapapohjia yhteisiin tavoitteisiin? Mallit säästävät aikaa ja tarjoavat rakennetta aloittelijoille. Opetatteko oppijoille smart-tapoja? Kannustan asettamaan konkreettisia, mitattavia, saavutettavissa olevia, relevantteja ja ajallisesti sidottuja tavoitteita. Soveltuuko Smart-viitekehys aina? Se on hyödyllinen, mutta joskus liian jäykkä luoville tavoille. Miten käsittelet takaiskuja tapojen muodostumisessa? Analysoin siitä ja laadin varasuunnitelmia. Annatko itsellesi anteeksi menetetyt päivät? Itsemyötätunto on välttämätöntä sinnikkyydelle. Suositteletko tapapinoamista? Kyllä, lisää uusi tapa vakiintuneen rutiinin päälle menestyäksesi. Voitko antaa esimerkin tapapinoamisesta? Meditoi aamulla hampaidenpesun jälkeen. Seuraatko pitkäaikaisia elämäntapamuutoksia vai vain päivittäisiä tehtäviä? Seuraan sekä mikrotottumuksia että makroelämäntapojen tavoitteita. Miten skaalaat pienistä voitoista suuriin muutoksiin? Pidä tavoitteet johdonmukaisina ja arvioi ne uudelleen neljännesvuosittain. Jaatko tapatietosi valmentajan kanssa? Joskus vastuullisuuden ja asiantuntijapalautteen vuoksi. Auttavatko valmentajat tulkitsemaan tapa-analytiikkaa? Ne auttavat kääntämään tiedot merkityksellisiksi muutoksiksi. Oletko kokeillut tapaan perustuvaa anonymiteettia rehellisyyden tavoittelussa? Olen pitänyt yksityisiä lokeja välttääkseni suorituskykyyn liittyvää painetta. Uskotko, että tapasovellukset voivat muuttaa yhteiskuntaa merkityksellisesti? Ne voivat edistää kollektiivista hyvinvointia ja tuottavuutta. Onko tapojen seurannassa kiistanalaisia puolia? Kyllä, valvontaa, kaupallistamista ja painetta elämän optimoimiseksi. Miten suhtaudut ylioptimointia koskevaan kritiikkiin?
Korostan tasapainoa, etiikkaa ja ihmisen kukoistusta pelkkien mittareiden sijaan. Aiotko jatkaa tapojen seurantasovellusten käyttöä pitkällä aikavälillä? Aion tehdä niin, pitäen samalla mielessä rajat ja tarkoituksen. Tutkin kanssasi sovellusta ja aloitamme yhdessä vaatimattoman tavan. Oppitunti 3. Varajärjestelmän välttämättömyys. Kuinka usein varmuuskopioit tärkeät tiedostot? Varmuuskopioin tärkeät tiedostoni joka päivä. Käytätkö useita varmuuskopiointimenetelmiä? Kyllä, noudatan 3-2-1-sääntöä. Selitäpä tuo sääntö, kiitos. 3 kappaletta, 2 eri mediaa, 1 muualla. Mitä mediaa käytät? Käytän ulkoista kovalevyä ja pilvitallennustilaa. Salaatko varmuuskopiosi? Salaan aina arkaluontoiset tiedot. Mihin salausmenetelmiin luotat? Pidän parempana moderneja algoritmeja ja hyvämaineisia palveluita. Automatisoitteko varmuuskopiointinne? Ajoitan automaattiset varmuuskopiot joka yö. Poistaako automaatio inhimilliset virheet? Se vähentää unohduksen mahdollisuutta. Testaatko varmuuskopioitasi säännöllisesti? Teen kunnostusrutiineja kuukausittain. Miksi kunnostusharjoitukset ovat tärkeitä? Ne varmistavat, että varmuuskopioita voi käyttää tarvittaessa. Oletko koskaan tarvinnut palauttaa tietoja varmuuskopiosta? Kerran, kiintolevyn vikaantumisen jälkeen. Onnistuiko restaurointi? Kyllä, koska olin testannut prosessia aiemmin. Pidätkö versioituja varmuuskopioita? Säilytän useita versioita vanhempien muokkausten palauttamiseksi. Kuinka kauan säilytätte varmuuskopioita? Säilytysaika riippuu tiedoston tärkeydestä ja vaatimusten mukaisuudesta. Noudatatko lakisääteisiä tai sääntelyyn liittyviä standardeja? Liiketoimintatietojen osalta noudatan alan määräyksiä. Miten suojaat ulkoiset varmuuskopiot? Valitsen hyvämaineisia pilvipalveluntarjoajia, joilla on vahva tietoturva. Oletko huolissasi pilvipalvelun tarjoajan lukkeutumisesta? Lievennän sitä käyttämällä yhteentoimivia formaatteja ja vientitiedostoja. Säilytätkö myös fyysisiä kopioita muualla kuin toimipisteessä? Kyllä, säilytän salattua levyä luotettavassa paikassa. Miten varmuuskopiointipaikat suojataan fyysisesti? Käytän lukittuja kassakaappeja ja ympäristön suojelua. Mikä on käytäntönne mobiililaitteiden varmuuskopiointiin? Varmuuskopioin puhelimet päivittäin ja otan etätyhjennyksen käyttöön. Varmuuskopioitko sovellustiedot ja asetukset? Varmuuskopioin myös asetustiedostot ja tietokannat. Miten hallinnoit yhteistyöprojektien varmuuskopioita? Käytämme jaettuja pilviasemia version hallintajärjestelmällä. Koulutatteko tiimin jäseniä varaprotokollien käytössä? Tarjoan säännöllistä koulutusta ja selkeää dokumentaatiota. Miten käsittelet salausavaimia? Säilytän avaimia erikseen ja käytän avainten hallintaratkaisuja. Käytättekö monivaiheista todennusta varmuuskopiotileillä? Aina, se lisää ylimääräisen suojauskerroksen. Valvotteko varmuuskopiointitöitä virheiden varalta? Asetin hälytyksiä kaikista epäonnistuneista tai epäonnistuneista varmuuskopioista.
Mitä mittareita seuraatte varmuuskopioiden kunnon suhteen? Onnistumisprosentit, valmistumisajat ja palautustestit. Oletko kohdannut kiristyshaittaohjelmia? Kohtasimme yhden hyökkäysyrityksen viime vuonna. Miten varmuuskopiot auttoivat tuossa tilanteessa? Puhtaat varmuuskopiot mahdollistivat täyden palautuksen ilman lunnaita. Eristätkö varmuuskopiot pääverkostasi? Kyllä, varmuuskopiot ovat ilmaraoilla tai segmentoiduissa verkoissa. Onko offline-varmuuskopiointi edelleen ajankohtainen? Todellakin, se estää etähakemuksia. Miten tasapainotat kustannukset ja redundanssin? Porrastan varmuuskopiot kriittisyyden mukaan kustannusten optimoimiseksi. Mitä tiedostoja pidät kriittisinä? Taloudelliset asiakirjat, oikeudelliset asiakirjat ja ainutlaatuiset työtiedostot. Varmuuskopioitko henkilökohtaista mediaa, kuten valokuvia? Varmuuskopioin korvaamattomia valokuvia ja perhevideoita. Miten käsittelet suuria tietojoukkoja? Käytän inkrementaalisia varmuuskopioita ja deduplikaatiota. Pakkaatko varmuuskopiot tilan säästämiseksi? Pakkaan tarvittaessa ja pidän mielessä palautumisnopeuden. Kuinka kauan täydellinen entisöinti yleensä kestää? Se riippuu datan koosta ja pilvipalautusten kaistanleveydestä. Ylläpidättekö katastrofien varautumissuunnitelmaa? Kyllä, siinä eritellään roolit, vaiheet ja palautuksen prioriteetit. Harjoitteletteko katastrofitilanteiden jälkeistä palautussuunnitelmaa? Säännölliset harjoitukset paljastavat aukkoja ja parantavat valmiutta. Oletko dokumentoinut palautumisaikatavoitteen? Asetamme realistiset toipumisaika- ja pistetavoitteet. Ottavatko sidosryhmät mukaan varmuuskopiointikäytäntöjä koskeviin päätöksiin? Sidosryhmien panos yhdenmukaistaa varmuuskopioinnin prioriteetit tarpeiden kanssa. Miten suojaat varmuuskopiot sisäpiirin uhilta? Käyttöoikeuksien hallinta ja tarkastuslogit rajoittavat ja havaitsevat väärinkäytöksiä. Anonymisoitteko arkaluonteiset henkilötiedot varmuuskopioissa? Mahdollisuuksien mukaan pseudonymisoimme tai salaamme henkilötiedot. Käytätkö muuttumatonta tallennustilaa kriittisiin varmuuskopioihin? Muuttumattomat tilannevedokset estävät niiden muuttamisen ja poistamisen. Mikä on lähestymistapasi pilvi- ja paikallisten ratkaisujen välisiin kompromisseihin? Käytä pilvipalvelua skaalautuvuuden ja paikallisen järjestelmän ansiosta nopeaa palautusta varten. Miten varmistat tietojen eheyden ajan kuluessa? Säännölliset tarkistussummat ja varmennus havaitsevat korruption. Pidättekö yllä varmuuskopiovarastoa? Luettelon varmuuskopiot, sijainnit ja säilytysaikataulut. Miten säilytysajat päätetään? Lakisääteiset vaatimukset ja liiketoiminnan arvo ohjaavat pysyvyyttä. Tyhjennätkö varmuuskopiot turvallisesti, kun ne ovat vanhentuneita? Noudatan asiakirjojen turvallisen poistamisen ja hävittämisen käytäntöjä. Miten varajärjestelyt hoidetaan henkilöstövaihdosten aikana? Päivitämme käyttöoikeuksia ja kierrätämme tunnistetietoja siirtymien aikana. Sisällytätkö varmuuskopiot tietoturvaloukkausten suunnitteluun? Varastrategia on keskeinen häiriöihin reagoinnissa. Koordinoitteko varmuuskopioita useiden lainkäyttöalueiden välillä? Rajat ylittävät datalait vaativat harkittua arkkitehtuuria. Miten ylläpidätte varmuuskopioinnin kohtuuhintaisuutta yksityishenkilöille?
Käytä sekä ilmaisia pilvipalveluita että edullisia ulkoisia asemia. Mitä työkaluja suosittelet henkilökohtaisiin varmuuskopioihin? Luotettavat pilvisynkronointipalvelut ja automatisoitu paikallinen varmuuskopiointiohjelmisto. Miten suojaat varmuuskopioita laitteiston vanhentumiselta? Siirrä tiedot säännöllisesti nykyisille tallennusvälineille ja formaateille. Arkistoitteko todella historiallista dataa eri tavalla? Arkistoissa käytetään pitkäaikaista tallennustilaa selkeillä metatiedoilla. Miten estät vahingossa tapahtuvien poistojen leviämisen varmuuskopioihin? Käytä versioituja varmuuskopioita ja säilytysikkunoita poistettujen kohteiden palauttamiseen. Miten kerrot oppijoille varmuuskopioiden tärkeydestä? Esittelen todellisia tapauksia tietojen menetyksestä ja niiden onnistuneesta palauttamisesta. Mitä viimeistä tapaa suosittelisit? Tee varmuuskopioista automaattisia, testaa palautuksia ja tarkista käytännöt säännöllisesti. Toteutan päivittäiset automatisoidut varmuuskopiot ja kuukausittaiset palautusharjoitukset.